Blood orgies, blood orgies. Veriorgiat. Ei mulla ainakaan tällä huorolla, mutta mä katson, että mulla mennään muulla. Huora vaan katos. Ei kun mä en naura, kun mun fuck you up. Mun vakionäpöinen sääni jäi päälle. Paskoja jättiä. Kerro nyt vittu! Tervetuloa kuuntelemaan, että vasta aina vaan vammaisen maan. Mikä se on? Ei se on niin paska juttu, että voi vittu. Kyllä vähän sen tiedän, että on paska juttu. Ei to... Ei tommoselle edes pidä nauraa. No, mikä se on vittu? Joo, ei kerrota mitään paskaa. Mä en pysty sanoa mitään. Se on niinku ikinä lahotunut jopa. Mä nauroin niinkin vitu turhalle jutulle, kun mulla jäi toi kapulan vakeuden pönesääri vaikuttaa päällä ja sit se paino tossa medkitin kohdalla sillä ei vittu, mullekin on käynyt sille. Saano. Tää on mitä? Ai vittu. Ai vittu.